tässä on toinen hevonen voipi ei mie jännitä vettä, mutta kuski vähän voipi olla vielä, kun eka kisaat elämässä. Niin. Niin. Kyllä. Niin, kyllähän sillä on sieltä sitä kokemusta. Että kyllähän se vähän samanlaista kilpailukokemusta on sielläkin. Totta kai. Kyllä. Starttiin myötähän sitä kokemusta tulisi. Ja Ratsikkohan jatkaa toiseen vaiheeseen. Joo, tänne on sattunut kaikki oikeastaan aika nappiin nuo lähestymiset. Niin on aika lähtö. Pääasia, että tulee tommosia onnistumisia.